Morjesta moi jengi, mikä meininki? Se on kalenterikari tässä näin. Tervetuloa mun kanavalle, jonka keskiössä on kestävä kehitys, kultivoiva viihde sekä pyrkimys hyvään elämään. Mä kelasin, että mä otan ton mun vanhan Back in the Day alkusepostuksen tähän kanavalle taas videoihin messiin, koska nyt se tuntuu, että se on taas ajankohtainen ja paikkaansa pitävä. Jos oot vanha tilaaja siellä ruudun toisella puolella, niin welcome back. Mukava, että oot taas mestoilla. Heitä ihmeessä videolle peukku, se on mulle signaali siitä, että haluat jatkossakin nähdä tämän kaltaisia videoita kuin tämä video. Ja jos oot uusi katselija siellä, niin kerro kommenttiboksiin, miten sä päädyit tämän videon pariin. Ja harkitse ihmeessä kanavan tilaamista, jos tämä video sinua miellyttää. Tänään videon aiheena on 15 asiaa, joista luopua 2019. Tämä on jatko-osa video viime vuotiselle 50 asiaa, joista luopua 2018. Mä jätän tähän jonnekin linkin ja laitan descriptionin linkin. Jos et ole nähnyt sitä, ihmeessä käy katsomassa myös se video. Osallistu myös videon alla keskusteluun. Kerro, mistä asioista sä aiot luopua vuonna 2019. Onko se ehkä lentomatkailu, onko se oma auto, onko se jotain muuta sulle tärkeää, kuten huonot ihmissuhteet, muovipussit tai sokeri. Mitä ikinä se onkaan, niin jaa ihmeessä, mikä se on ja kerro, miten sä aiot sen tehdä. Ja sitten mennään listaukseen, let's go! 1. Joululahjat, joita et halua säästää. Mä tiedän tosi hyvin sen, että saaduista lahjoista tai joululahjoista luopuminen voi olla todella vaikeaa, varsinkin jos ne on antanut sulle joku todella tärkeä ihminen. Mutta oikeasti, jos ne ei tuota sulle iloa, hyötyä tai ne ei esimerkiksi mahdu sun kämpässä yhtään minnekään, niin mieti tarkkaan, haluatko pitää niitä vai et. Sä voit antaa ne, sä voit myydä ne, sä voit lahjoittaa ne, ihan mikä tahansa sulle on niin kuin se paras keino hankkiutua eroon, luopua näistä tavaroista, tee se. Äläkä missään tapauksessa tunne huonoa omaa tuntoa siitä, että sä et ole valmis ottamaan tavaraa vastaan toiselta ihmiseltä, semmoista tavaraa, jota sä et ole alun perin edes halunnut. 2. Turhat liikuntavälineet ja vaatteet. Mä lahjoitin viime syksynä Hope ry:lle, koska he olivat toivoneet tämän kaltaisia lahjoituksia, niin mä lahjoitin mun futissäärisuojat, mun nappikset pois, ja sisäpelikengät myös. Ja mä en oo käyttänyt niitä mitään näitä useampaan vuoteen, joten ihan turhaan ne tuolla mun kaapin perukoilla lojui. Jos sulla on jonkun urheilu- tai liikuntalajin hyväkuntoisia välineitä tai vaatteita turhaan lojumassa jossain kaapissa tai varastossa, niin miksi ne on siellä? Lahjata ne oikeasti pois tai myy ne pois jollekin ihmiselle, jolle niistä voisi olla enemmän hyötyä. 3. Ikuisuuslainassa olevat tavarat. Lainatavarat on siitä vähän semmosia kataliokapistuksia ja vempeleitä, että usein kun ne on pidemmän aikaa lainassa, sä tuppaat unohtamaan, että kenelle se alun perin kuuluu tai kenet sä sen lainasit. Ja jos sä muista, kuka sen tavaran omistaja on, niin silloin ne muuttuu helposti semmoisiksi välitilan epämääräisiksi tavaroiksi, joihin kenelläkään ei ole oikein omistajuutta. Merkitse aina keneltä friendiltä tai perheenjäseneltä tai keneltä ikinä lainaatkaan tavarat. Ota vaikka kännykällä kuva muistoksi, että tiedät, ja tallennassa jonkin omaa kansioon, niin tiedät, keneltä varmasti oot sen lainannut. Ja samalla kun palautat ikuisuuslainassa olevia tavaroita, niin todennäköisesti ilahdutat sitä ihmistä, joka on jopa niinku huolestunut ja miettinyt, että missä tämä mun tavara oikein seikkailee, kun hänkään ei ole itse muistanut, että missä se niinku on. Kerää siis heti lainassa olevat ikuisuustavarat omaan laatikkoonsa tai paikkaansa ja palauta ne. 4. Keittokirjat. Suurin osa keittokirjoista on erittäin kauniita hyllyn lämmittäjiä. Mä oon huomannut tässä noin 8 vuoden aikana, vai 7 vuoden aikana, mitä ollaan vaimon kanssa yhdessä asuttu, että ei ne vaan niin kuin ne keittokirjat ole oikeasti hirveästi semmosia, mitä tulee käytettyä. Kyllä me etsitään nykyään lähinnä kaikki kokkailuohjeet suoraan netistä. Totta kai on aivan eri asia, jos tää kyseinen keittokirja on vaikka niin kuin lyijykynällä marginaaleihin laitettu kaikkia korjausohjeita, joita sun äiti tai mummo tai muu läheinen sukulainen tai ystävä on siihen vuosikausien ajan kerännyt. Se on eri asia. Mutta mä väitän, että noin 90% niistä keittokirjoista, joita sulla on hyllyyn hankittu, niin sä et kyllä niitä käytä. Lompakkoon kertyneet vanhat kuitit ja kortit. Edellisen kuun ruokaostoskuitit roskiin. Kanta-asiakaskortti kahvilaan tai lounaspaikkaan, jossa et ole enää 1,5 vuoteen käynyt roskiin. Pankkikortit, kanta-asiakkuuskortit. Hävitä ne huolellisesti. 6. Elähtäneet siivousvälineet. Mä en tiedä, mikä siinä on, mutta mä oon havainnut tämmöisen ilmiön, että on helppo jättää siivouskaapin uumeniin semmoiset vanhat, likaset, haisevat, ehkä reikäisetkin rätit, rikkinäiset harjat tai ällöttävään kuntoon menneet semmoiset ja tyhjät tai niin kuin muutamia pisaroita sisältävät erilaiset siivousainepurkit. Et tule tarvitsemaan näitä mitään ikinä enää uudelleen, joten hankkiudu niistäkin eroon. 7. Vanhaksi menneet ja tai käyttöä vailla olevat lääkkeet. Mä en nyt tarkoita siis sitä, että jos sulla on avattu Buranap tai Finrexin paketti, niin se on ihan fine. Mä tarkoitan sitä, että meillä kaikilla kerääntyy lääkejätettä tonne hyllyjen laukkujen uumeniin,
jota ei vaan niin kuin voi enää käyttää. Poista reseptilääkkeistä ohjeliput tietosuojan turvaamisen takia, poista tabletit ja kapselit pakkauksista ja laita ne johonkin läpinäkyvään muovipussiin ja toimita kaikki nää sun lähimpään apteekkiin. Mä linkkaan tuohon alle descriptioniin Fimean tarkemman ohjeistuksen siitä, miten vastuullisesti hävittää lääkejätteitä, jos olet tekemässä tämmöistä jättioperaatiota ja hankkiutumassa eroon vanhoista lääkkeistä, niin käy ensin lukee se ohjeistus. 8. Käyttämättömät käsityötarvikkeet. Liimapuikot, kartongit, glitter, slimet, öljyvärit, lankakerät. Mitä ikinä sulla siellä onkaan, niin jos et ole niitä käyttänyt, vie ne jollekin ihmiselle, joka harrastaa oikeasti käsityötä, tekee niitä aktiivisesti. Kierrätyskeskus varmaan on semmoinen paikka myös, joka ottaa isoja eriä vastaan mielellään. 9. Kuukausijäsenyydet, joita et hyödynnä. Salikortit, järjestöt, liitot, joista et saa mitään irti. HBO, Netflix, Amazon Prime, Spotify, mikä ikinä silleen niin kuin tämmöinen striimauspalvelu on semmoinen sulle, joka on käyttöä vaille, hankkiudut niistä eroon. 10. Vanhat kalenterit. Edellisen vuoden paperikalenterit tai seinäkalenterit, mitkä ikinä kalenterit, jotka eivät ole digitaalisessa muodossa, mieti tarkkaan, tuleeko niihin enää palattua. Mulla oli jossain vaiheessa ainakin mun opiskeluaikaisia taideteollisen korkeakoulun aikaisia kalentereita, ja mä hankkiuduin niistä eroon. Totta kai tässä tapauksessa on myös eri juttu, jos teet vaikka bujomaisesti tai päiväkirjamaisesti sitä kalenteria. Siitä voi ehkä olla sulle jotain iloa myös vastaisuudessa, mutta suurimmassa osassa tapauksista ei näin ole, joten hankkiudu sitä kalenterista myös eroon. 11. Ulkolle, kellariin ja autotalliin kerääntyneet tavarat. Näin varmaan pätee semmonen poissa silmistä, poissa mielistä tyyppinen juttu, mutta se on harhaa. On ok viedä eri vuoden aikojen mukaan käytettäviä tavaroita säilöön. Tai jos sulla on käytössä talouskellari, niin totta kai niin kuin kerää sinne ja säilö kuivata, mitä ikinä sinne voikaan laittaa, niin totta kai vie semmoinen ruoka sinne. Mutta kaikki what if-tavara, kokoelmat, jotka ei tuota sulle iloa, roina, random tavara, niin miksi ne on siellä? No, sä viet ne sinne kerran, sä unohdat ne on pois silmistä, ne on pois mielestä, mutta ne on edelleen siellä. Älä käytä näitä tiloja kaatopaikkana, vaan vie nämä tavarat niistä tiloista pois. 12. Turhat sovellukset ja ohjelmistot tietokoneella ja kännykällä. Tämä mieletön epäsiivo, joka niin kuin meitä nykyihmisiä kalvaa ja jäytää, niin se ei liity pelkästään siihen, että sulla on paljon tavaraa. Se voi olla myös tämmöistä niin kuin pilvipalveluissa tai digipalveluissa olevaa myhnää. Miksi sulla on esimerkiksi puhelimessa sovelluksia tai pelejä, joita sä et käytä? Niinpä, poista ne, vapautat samalla tilaa, voit laittaa sinne ehkä jotain muita hyödyllisiä sovelluksia tai ohjelmistoja, tai voit ottaa enemmän videoita ja kuvaa, vaikka sulle tärkeistä hetkistä. 13. Kiire. Mä kerroinkin jo mun 29 asiaa, jotka olen oppinut elämästä videolla siitä, että kiire on illuusio, ja mä edelleen sitä samaa mieltä. Jos sulla on kiire, se johtuu siitä, että sä joko teet liikaa asioita, tai sä fokusoit väärin asioihin. Saku Tuominen julkaisi 2018 Otavan kautta kirjan nimeltä Juu ei. Jos piirtää tämmönen imaginäärinen viiva tähän keskelle ruutua, niin opettele ainakin tunnistamaan asiat, joille sä haluat sanoa juu, ja asiat, joille sä haluat sanoa ei. Sen jälkeen käytä aikaa siihen, että listaat sun tavoitteet, mitä sä haluat tehdä, suunnitelmat, tee vaikka jotain to-do-listoja tai projektisuunnitelma, mikä ikinä sulla on se paras, että sä oot oikeesti tehtyä myös ne asiat, mitä sä oot suunnitellut, ja pysy siinä. Ja kaikki muut asiat, jotka ei mene sille juu-puolelle, niin luovu niistä, jos se on vaan mitenkään mahdollista. 14. Pikaruoka arkiruokana. Tämä on oikeastaan seurausta tuosta edellisestä kiirekohdasta. Ja tämä on myös semmoinen, minkä mä valitettavasti tunnistan itsestäni. Mä rakastan pizzaa, mä rakastan hamburilaista, kaikkea niinku Wöneriä, Wöner-kebua ja vastaavaa, mutta onko järkevää syödä niitä 3 kertaa viikossa? Arkiruuan tekeminen on usein halvempaa, mutta se on myös usein terveellisempää, kun sitä vähän niin kuin funtsii, että mitä oikein haluaa syödä ja mitä haluaa tehdä ruoaksi. Jos ruokaa laittaa jonkun toisen ihmisen tai joidenkin toisten ihmisten kanssa, niin se on myös tosi kivaa niin kuin yhteistä aikaa, plus tietenkin se, kun on valmis ruoka ja käy yhdessä pöydän eteen, ääreen. Se on parasta. Jos on erittäin super pro kurinalainen tyyppi, jota mä itse valitettavasti en vielä ole, niin kannattaa myös harkita sitä, että tekee eväät kouluun, harrastuksia, töihin. Se on ehdottomasti myös iisimpää. Ei tule semmoinen hirveä hangry ja ei tarvi niin kuin mennä tuhlaamaan kaikkia rahoja jonnekin, en mä tiedä, hampurilaiskioskille. 15. Turhat muistoesineet. Rippikoulussa saadut hopeiset figuurit, kipot, kellot, sukupuu, asiat,
mulla oli joskus ainakin semmoinen napanuora, napanöyhtä, en mä tiedä. Kaikki semmoiset epämääräiset muistoesineet, hankkiudun niistä eroon. Tähän kohtaan pätee se sama kuin siihen kalenterijuttuun, eli jos mahdollista, niin digitoin ja ota video tai ota kuvaa, jos haluat jonkinlaisen muiston, visuaalisen muiston, niistä niin kuin säästä itsellesi. Mutta oikeasti muuten, jos ne ei tuota sulle iloinen, jos sulle hyödyllisin, vaan niin kuin makaa tuossa kaapin perällä, niin miksi sulla on ne? Ja mä tiedän erittäin hyvin sen, että tää on näistä 15 kohdasta ehdottomasti kaikista vaikein. Mulla on itselläni tuolla kaapissa esimerkiksi Projojojo vuodelta ala-aste, jolloin olen ne joskus 1200-luvulla käynyt ala-astetta. Se on Harry Potter-keräilykortteja ja gogoja, kaikki tämmösiä niin kuin lapsuuden semileluja, jotka mä oon niin kuin ehkä halunnut säästää sen takia, että mä voisin näyttää tyyliin, jos mä saan joskus, olen onnekas ja saan joskus jälkikasvua, niin mä voin näyttää, että faija leikki tämmöisillä. Tällä hetkellä mä vähän taistelen sen suhteen, että mitä niistä on semmoisia, mitkä mä oikeasti haluan säästää ja mistä mä voin ottaa vaan just ne kuvat ja sitten näyttää, että hei, tämmöistä tämä oli. Jes, tällainen video tällä kertaa. Kiitos tuhannesta videon katselemisesta. Mene seuraavaksi katsomaan tämä video, mikä tästä löytyy. Tilaa kanava, tässä on joku semmoinen härpäke, josta sen voit tehdä. Kerro ihmeessä kommentteihin, mitä ajatuksia tämä video sussa herätti, minkälaisista asioista sä aiot luopua ja mitkä sun vinkit siihen luopumiseen on. Me nähdään sun kanssa ensi videon parissa. Se on moi!